Jo 8 tehopistettä tähän sesonkiin. Siellä kamppaillaan, Salomäki kaataa, mutta siitä ei jäähyä kuitenkaan tule, näin paine pysyy tuolla Tappara-alueella. Nyt hieman siinä sitten pomputtaa Eljenko tuota kiekkoa. Ja siitä hieman Saipa-pelaajat hieman kyselevät, että minkä takia peli pistettiin poikki, mutta Heikkinen siellä sitten antaa oman näkemyksensä tilanteesta. Siinä vielä sitten pientä jälkikeskustelua käydään. Kivenmäki siellä hieman kyselee tilannetta ja niin kyselee Rai Pekenen. Tuus nyt tänne. Ei sammu palo jääkiekkoa kohtaan millään kyllä tällä kaverilla. 61 vuotta on ikää Raimo Helmisellä. Ja voiko sanoa, että meno vaan kiihtyy.